Kalevalaa tuotteistetaan entistä vahvemmin. Kalevalaisuudesta haetaan innostusta esineiden muotoiluun ja herkkutuotantoon. Kuhmossa Kalevala-kylästä rakennetaan elämystuotetta ja Kalevala-brändin kotipesää. Kuhmossa tautaan nyt Kalevalasta uutta sampoa. Kalevala Spirit -osakeyhtiössä on mukana pieniä yrityksiä eri puolilta Suomea. Heitä yhdistää kiinnostus suomalaisiin perinteisiin ja Kalevalaan. Kyllä ihmiset ovat tavattoman kiinnostuneita, mutta tavallaan uudella tavalla, että ei välttämättä enää sitä vanhaa ikiaikaista. Mielestäni se on erittäin positiivista, että ihmiset niin kuin löytävät sen uudelleen, että he eivät ole enää niin rajoitteisia sen suhteen, vaan he alkavat ajatella sitä uudella tavalla. Perisuomalaista ilmettä haetaan sekä gourmeihin eli herkkuruokiin ja designiin eli käsityöhön ja matkailuelämyksiin. Joo, tämä on oikeastaan uniikki konsepti koko mun tuntemassani maailman taloudessa, että tehdään tämmöinen syväluotaava yhteistyö kolmella eri liiketoiminta-alueella. Mikä näistä on tärkein alue? No kyllä tämä elämyksen tuottaminen tietenkin kaikkein tärkein, mutta me pyritään tuottamaan myöskin näillä jo suuhun pantavilla elämyksiä. Eli se ruoka sinänsä niin täyttää nämä kaikki meidän aistit. Eli ne kaikki aistit pitäisi olla näissä kaikissa meidän tuoteryhmissä. Millainen elämys Kalevala kyllä sitten on italialaisturistille? I see a lot of cottages, a lot of mosquitoes and plus, no, but it was nice because I watched and I saw some cottages and I understood how the people in the past lived in this kind of place, which is completely different from Italy. Lämpötila kohoaa päivällä hellelukemiin osassa maata, kertoo Seija.